Eli tosissaan tervetuloa Meikäläinen Nöits ja me ollaan Hunger Gamesia Mindplexissä yksin mapissa Elven Citadel. Ja mä en oo kattonut vielä monta mikä viime video sai, mut se on tossa ollut kyllä vasta tubessa jotain tunnin, että ei se ole, ei se varmaan kauheasti kerännyt. On se ollut tubessa melkein 1,5 tuntia jopa. Kello on 4. Et kyllä se jotain 1,5 tuntia oli se. Meidän selkää nyt tulee ikävästi. Tai meidän takaa tulee 2 ihmistä, jolloin on ase tosi ikävä. Okei, no niin, me saatiin miakka. Sinänsä hyvä. Älkää nyt tapella. Mua vasta ei kiva tapella. Okei, mennään perään. Kun on cleana. Etsi sitä. On cleaner. Yllätytkö, en usko. Ei. Mä haluan mun kypärän. Please. Okei, hyvä. Saatiin se takaisin. Meillä tulee viesti. Olis pitänyt ehkä laittaa puhelin äänettömänä ennen kuin rupeaa rekordia. En tiiä. Ois ehkä. Joo, no, mutta hei. Mennään ottaa tää chesti. Saatiin sieltä vähän kihvejä ja kaikkea muuta turhaa. Ja no, minne se menisi? En tiiä. Olisiko täällä jotain kivaa? Täällä voisi olla. Souppeja. No ehkä me ei tarvitse sitä aina niin paljon. Tuolla ihminen. Sillä on aika hyvä kama. Mennään tappas. Ja me voitaisiin saada sieltä hienompi guestplate ja mahdollinen rodi. Blokki. Mä tiedän, tää on suomalainen. Mun katsoja itse asiassa. Okei. Me saatiin ainakin sen rodi. Se on tärkeää. Eikä se muuten lähtenyt heti. En tiedä. Vitsi! Onneksi käyttää Minecraft-ääniä semikovalla, vaikka se videossa ehkä häiritseekin. Mut silti pitää käyttää just tällaisten tilanteiden takia. No nyt, mä en ottanut tästä paljon damagea, mutta se saattoi näyttää siltä, että mä oisin ottanut. Okei, mä regenaan onneksi vielä hetken. Okei, tää ei näyttänyt haluavan tulla heti fightaa mua. Onkohan täällä joku toinen? Onko sulla joku toinen? Come on. Et sä tapoit mut, bro. Hei, mä sain sulta rodin, älä oo vihane. Et sä tarvitse rodia. Mut hei, jos te et oo chiikailu meikäläisen striimeen viikonloppuisin, niin kannattaa käydä. Meikäläinen tossa striimaa aamulla viikonloppuisin. Saatan striimata jouluna vaikka illalla, ehkä en tiedä. Katsotaan mitä meillä on tuota jouluaattona ja joo, mä en usko, että mä saan kauheasti kattoa, ei koska joulu, mut silti. Peace. Fight me. Ase menee täällä. Come on, fight me, bitch. Lol, get good. Lol. Mulla tuli jokin voice crack. Kuka toi on? Matikainen. Noni. Tuliskohan nyt? Tuliskohan se? Koska me oltiin just äsken fightaamassa tämän 1v1 Hypixelissä duelsissa ja se otti aika pahasti turpaa. Mut sit taas toisaalta nyt kun miettii, niin mulla oli silloin 60 FPS. Ainakin. Semmosta 65, mutta ei se vaikuta 60 Hz siellä monitorilla, niin. Ja nyt mulla on semmoset 23-26 jotain välillä. Okei, täällä on joku. Raja! Jos se vaikka tajuus kääntyy. Katsotaan oma selkä, ettei sieltä tykkää. Kombo. Fitsi. Huomasitko te, kun vähän droppasi FPS sille? Nope. Etsis hänet voitottuna. Voitin silti. Kiva, kun meillä on näin paljon mahdollisuuksia tähän arveita. Mut meillä ei bobi vieläkään. Mut hei, meillä on kompasseja. Harujuan. Hei, tässä on muuten se enchanting table paikka.
mennä sinne äkkiä käymään. Koska, en tiedä, tapa. Se voisi olla kiinnostavaa. Nähä, kun meikäläinen vähän enchantta. Täällä on 5 pelaajaa enää, mä oon yksi niistä, eli täällä on 4 tapettavaa. Tässä on yksi 4. En tiedä, missä mä enkä oli. Just Portal or Snow Road. Ja en tiedä, miksi ei käyttänyt Chain Armoria, vaikka sillä oli. Varmaan ihan hyvää muuta kuin tota. Housut esim. En mitis tietääks se Minecraft-logiikkaa, mutta... Silläkään ei oikein tainnut tuota bobia olla. Meillä on 3 tapettavaa enää. Kolikoitus, ehkä se lähti. 148 blokkia tänne midiin päin. Käydän katto jostain syvä. 95 blokki, se on täysin midissä. Harujion. Toi on just semmonen anime-nimi. Sitten sanoin se just silleen niinku animesta, niin... Sit, niin. Ehkä se tykkää animesta. Harujion. Oh my god, sillä on Iron Chest Plate. Nice. Tapellaks. Wanna fight? Fitemi. Se otti enemmän damagea kuin minä. Fair fights. Katsotaan jos mä haluu ottaa reiluja tappeluita. Ottaa vähän ruokaa. Ruoallistilaa. Niinku tota tavarallistilaa tästä. Jos käydään midis chinkaa, jos minä ottaa sitä kiinnostavaa. Esim. Nämmönen bobi voisi olla heijäs. Annetaan ton olla. Eiku hetken, täällä on vaan chain armoria. Ei oo target. Varo selkäs. Kliinaa vaan. Seinän taakse ja katsotaan, että saatiin me siltä sokkoa. Ehkä mä en syö sitä vielä. Tän näin. Mennään näitä katsotaan. Mä oon nyt oikein kiinnostaa, että kiinnostaa sunkaan. Kuka on aika noob? Mä otan tän ihan arvioilta. Lol. Noniin, kiitti kun katsoit tätä videoa. Jos tykkäsit, jättäkää... Joo, mut toivottavasti tykkäsit videosta. Jos tykkäsit, jättäkää tykkäys ja tilatkaa kanavia, jos et oo sitä vielä tehnyt. Me nähdään tuossa seuraavassa videossa tai mahdollisesti striimissä tai jossain. Se on siihen asti kuitenkin ciao.